tänään on viestintäpäällikön vapaapäivä. Ja mä käytän sen vapaapäivän puhumalla YouTube-asiaa aikuisille. Eli on menossa ekaa kertaa ihan uunituoreen koulutusmatskun kanssa JHL:lle kouluttaan ihmisiä tämmöisen YouTube-perusteissa. Ihan tämmöistä, että ketkä seuraa YouTubessa, ketkä tekee sisältöä YouTubeen, mitä on YouTube-mainostaminen, miten niitä videoita sinne ladataan, ihan perustietoa. Aika hyvä setti tulossa, saa nähdä mitä palautetta tulee. Ensimmäistä kertaa lunta. Täällä kuule kuuluu semmosia litslats ääniä. Mennäänkö katsomaan, mitä siellä on? Saa mennä. Nyt täytyy kyllä ihmetellä hieman. Onko jännä juttu? Aha, sehän on syötävää, niinkö? Meillä on ainakin yksi lumifani. Hän on ihan innoissaan. Onko kivaa? Apua! Älä vedä mua nuriin. Vähän kouluttamista vielä tässä tämän vetämisen kanssa. Eli ei pitää lähteä mukaan kun vetää. Pannaan rauhallisesti omaa tahtiin. Ui! Et ihanaa on kuoputtaa maata, möyriä lumeessa, pistää kuonokan lumea. Sitten vähän kuitenkin ihmetyttää, että missä ne kaikki hajut on. Et ne on jossain täällä lumeen alla. Mulla on uudet rillit. Nää on nyt ekat kaksi teholla sitten. Nyt mä opettelen kulkea näiden kanssa. Jännää. Mummolasit, paitsi tänne on nuorisolinssit kuulma. Kauhean complicated. Koska jos se on yksi kortti ennen tai yksi jälkeen, niin ne kortit ei ole samoja, että sitten ei ole mitään järkeä. Ja se ei ole silloin minun vika vaan. Vielä yksi Sandra, sä pärjät ihan loistavasti. Mitä tässä lukee. Niin mä voin luvata, et aina lopulta sä selviit mistä vaan. Nyt alkaa mun ura saunatonttuna. Mä oon menossa kokeilemaan saunajoogaa sen takia, että musta tulee sinne altaalle tämmönen Winter Sauna Experience iltojen opas. Eli opastan kansainvälisille vieraille jatkossa, että miten Suomessa saunotaan talviaikaan. Että miten tämmöistä kylmä-kuuma yhdistelmää oikein tehdään oikeaoppisesti. Ja nyt lähdetään vähän tutustumaan. Täällähän mä tunnelmaan. Ja nyt täältä. Tämmöiset uimamaisemat, kuulkaa ihmiset. Kelpaa. Oli ihanaa. Siis toi tuolla lämmin vesialassa lilluminen, tähtitaivaan katselu. Jotain niin rentouttavaa sen saunomisen jälkeen. Kävin merivesialtaessa polvia myöten. Uskasin kokeilla.